Armo on tosi tärkeä asia ja ihana asia, mutta samaan se on hirveän vaikea asia, mitä mun täytyy opetella. Mun aika täydellisyyden tavoittelija ja vaativainen itseään kohtaan on jotenkin niin helppo syyttää itse, että miksi et sä tehnyt niin tai näin, tai olisit nyt vähän yrittänyt. Mutta armo on ehkä sitä, että mä riitän Jumalalle just tällaisena Jeesuksen takia, ja mä saan opetella myös olemaan itselleni armollinen.